I myself will carry you to the gates of Valhalla. Valkoisen syyllisyyden tunnon, etnisen häpeän ja maanisen puolesta loukkaantumisen uusi Suomen ennätys saavutettiin viime keskiviikkona, kun Oulun yliopiston ylioppilaskunta ja Radio Helsingin toimitus alentui nuoleen ammattiloukkaantujien kengänpohjia. Oulun yliopiston ylioppilaskunta mainosti vuosijuhlaviikkonsa kunniaksi perheellisille opiskelijoilleen järjestettävää musiikkileikkikoulua. Tällainen tyhmempi kaveri olisi ajatellut, että tämmöinen teemapäivän muskari olisi ollut kaikille ihan kiva juttu, mutta ilmeisesti pohjoisen puhdasrotuiset herrakansan edustajat oli bongannut tältä videolta noita rummun ja myrskyvesilasissa oli valamis. Tuo kyseinen lyömäsoitin tosin on itsensä saamelaisten valmistama ja hankittu yliopistolle, jotta saamelaisopiskelijat voisivat edistää omaa kulttuuriaan kasvatustieteellisessä tiedekunnassa. Videolla kukaan ei edes koskenut tuohon rumpuun, vaan se oli vitriinissä lukkojen takana. Mutta silti, se on kuulkaa pahaa se, jos valkoinen ihminen on noitarumun kanssa samassa rakennuksessa. Tai ajatelkaapa sitä kauhistusta, jos saastaset valkoiset lapset leikkis noitarumun paukkeessa. Sellaista imperialistista ja kolonialistista ilakointia ei missään tapauksessa voi hyväksyä. Jokainen akatemia hiemankin tunteva tietää, että humanistisissa tiedekunnissa monen on pärjätäkseen nykyään pakko allekirjoittaa poliittisen korrektioiden teesit, kyseenalaistamatta. Ja sama trendi vaikuttaisi kyllästäneen lähes koko opiskelijapolitiikan kentä. Niinpä ylioppilaskunta lievenski valkoisen miehen taakkansa julkisen katumusharjoituksia vaati tämän kyseisen lyömäsoittimen poistamista yliopistotiloista. Miettikää! Kaupan tekijäiseksi järjestettiin vielä kriisipalaverin Kieku ry:n kulttilaisten kanssa. Näin kuulemma vältetään eksotisoimasta ja loukkaamasta saamelaisia. Tai jotain. Mä kyllä rehellisesti haluaisin kuulla, että onko saamelaisten enemmistö oikeesti tästä uhristatusta, ylikorostavasta sortoretoriikasta samalla linjalla näiden muutamien aktivistien kanssa. Nimittäin epäilen todella vahvasti. Enkä nähäkseni edes kauhean syyttä. Ainakin viime vuonna Suomen Kuvalehden julkaisemassa saamelaisia käsitellessä artikkelissa tätä ammattiloukkaantumista vastustavilla saamelaisilla tuntui olevan argumentit aika järkevässä linjassa. Joka puolella siirtomaatyylistä sortoa näkevillä aktivisteilla taas vaikuttaisi olevan vähän vaikeampaa perustella kantansa ottaen huomioon, ettei saamelaisuus niin sanottuna yhteiskulttuurina ole yhtään sen vanhempi kuin suomalainenkaan kulttuuri. Tietysti saamelaisia on kohdeltu huonostikin valtion taholta, joskus menneisyydessä, mutta jutut siirtomaaherrojen sortamasta alkuperäiskansasta on lähinnä saamelaisnationalistien kehittämiä kansallisromanttisia tarinoita. Nämä jutut ei mun mielestä eroa merkittävästi esimerkiksi suomalaisnationalistien monokulttuurifantasioista. Soron sijaan nykysaamelaiset itse asiassa nauttii muuhun väestöön nähden varsin merkittäviä erioikeuksia, kuten esimerkiksi vahvasti saamelaisten käsissä olevan poronhoidon tukia, saamelaiskäräjien tukia sekä laajempia kalastusoikeuksia. Samalla saamelaiset on luonut rotupuhtauden vaalimisesta aivan oman taiteenlajinsa, kun saamelaisyhteisön sisällä on väännetty vuosikymmeniä kättä siitä, kuka oikeasti on saamelainen ja kuka ei. Lantalaiset, eli ei-saamelaiset, suljetaan armotta ulos saamelaiskäräjiltä, joiden etnistä puhtautta saamelaiskäräjien hallitus vahtii mustasukkaisesti saamelaislain nojalla. Miettikääpä millainen hulina politiikassa alkaisi, jos joku äityisi ehdottaa suomalaisuuden määritelmän kirjaamista lakiin kansallisen itsemääräämisoikeuden nimissä. Mutta oli saamelaisten sisäisestä ristiriidosta mitä mieltä tahansa, niin mä esittäisin tätä videota mahdollisesti katsoville saamelaisille kysymyksen. Miettikääpä! Ketä mahdollisesti voisi kiinnostaa sellainen kulttuuri, jota lähentymällä ei voi saavuttaa kuin ehkä oikeuden tulla syytetyksi vähemmistöjen sortajana sekä joutua pahoittelemaan omaa etnistä perimäänsä? Mä en rehellisesti sanottuna usko, että monikaan saamelainen pitää tämmöstä oikeasti kauhean fiksuna, pois lukien ehkä pieni kourallinen, eritoten nuoria saamelaisaktivisteja. Ja teille mä totean vaan, että jos tää on se teidän valitsema PR-strategia oman kulttuurinne vaalimiseksi, niin pitäkääpä perkele ne tamburiininne ja hassut hattunne. Ihan sama. Paradoksaalisesti saamelaisaktivistit valittaa, ettei kukaan ymmärrä heidän kulttuuria ja sortohistoriaa samalla, kun vaativat oman kulttuurinsa piilottamista valtavirrasta.
Nyt rotuhäpeässä piehtaroivan poliittisesti korrekti akatemian edustajat pistää teidän rummut lukittuun kaappiin, ettei ne vahingossakaan enää näy eikä kuulu kenellekään. Siinäpähän sitten valitettu, kun teidän kulttuuri lakkaa näkymästä kokonaan eikä teitä enää ymmärretä. No, Radio Helsingin tekemä ihmisoikeusrikos taas oli se, että räppäri Stick Dog sekä kanavan ohjelmapäällikkö Henri Pulkkinen alias Paperi T solmivat päähänsä do-ragit, eräänlaiset stereotyyppisesti mustien jenkkien keskuudessa suositut huivit. Eikä aikaakaan, kun joku tonttu lapioi hiekat nivuusiin ja herneet hengityselimiin mustien jenkkien puolesta. Poliittisesti korrektilla sekä rasismia ja rotuerottelua vastustavalla logiikalla se, että afroamerikkalaiset on aikoinaan käyttäneet huivia, tarkoittaa tietysti sitä, ettei valkoiset ihmiset saa ihonvärinsä takia pukea duuragia päähänsä. Hupasinta tässä on se, että niin Stick Dog kuin Paperi T:kin tekee rap-musiikkia, joka on leimallisesti afroamerikkalaisessa kulttuuripiirissä syntynyt musiikkityyli, jonka juuret ulottuu nimenomaan sinne orjien puuvilla pelloilla laulamiin nekrospirituaaleihin. Durag ei todellisuudessa ole sen ihmeempi asia kuin mikään muukaan päihine. Eikä edes afroamerikkalaisessa kulttuurissa niitä katsota juurikaan muuna kuin modernina muotiasusteena. Moni motoristi esimerkiksi piettää kypärän alla duragia, estääkseen kypärätukan muodostumisen. Eikä sillä ole mitään kytköstä kenenkään ihon väriin. Hyvän tähden. Toki monet puuvillapelloilla raataneista orjista on pitänyt huivia, mutta ei nyt leikitä, että kyseessä olisi joku tietylle kulttuurille täysin ominainen pyhä asia. Huiveja on käytetty ympäri maailmaa jo vuosituhansia, lukuisista eri syistä, ja on aivan pähkähullua väittää, että jokin tietty huivimalli olisi jonkin tietyn etnisyyttä edustavan ihmisen omaisuutta. Itse asiassa mä väitän, että monikaan musta ihminen ei edes halua tulla liitetyksi duurakeihin millään tavalla. Yhdysvalloissa asuessani mä näin useammankin pubin ja yökerhon ovella kylti, jossa kiellettiin sisäänpääsy esimerkiksi lököttävissä housuissa, roikkuvissa paijoissa, väärinpäin käännetyissä lippalakeissa tai duurakeissa. Miksi? No siksi, että niitä kokemuspohjaisesti pidetään heimoaatteisiin hurahtaneiden ihmisten tapana kertoa muille, että mitä heimoa eli jengiä he edustaa. Ja kuten me tiedetään, sikäläisten jengien taipumus ratkoa lapsellisia kiistoja väkivalloin on merkittävästi alempi kuin vaikkapa kotimaisilla kansalaisjärjestöaktiiveilla. Mun opiskelukaupunki Jenkeissä, Pennsylvania Chester, oli siihen aikaan ja on edelleen yksi rauhattomimpia kaupunkeja väkilukuun verrattuna ja tilastojen puitteissa esimerkiksi Los Angelesin kuuluisa Comptoniakin pahempi. Kaupungissa siis oli totuttu kaikenlaiseen, mutta kun kilpailevat pikkurikolliset vuoden 2010 kesällä murhasi saman viikon aikana 4 ihmistä, tappaen harhaluodella myös 2-vuotiaan lapsen, niin kaupunki julistettiin hätätila. Poliisien lomat peruttiin, partiovuoroja pidennettiin ja ulkona liikkumiskielto astui ilta 9 ja aamu 6 välillä reilun kuukauden ajaksi voimaan. Jos teidän pitäisi olla rehellisiä itsellenne, ja mä tiedän, ettei sellainen on nykyään kovasti muodissa, niin näettekö sielunne silmillä noilla murhaajilla päässään ehkä lierihatut vai kenties duuraki? Ja ymmärrättekö, miksi duurakeja nähdään tyypillisemmin gettoutuneiden jenkkiläheiden pikkurikollisten ja lapsillista gangsta-imakoa vaalivien räppärien päässä? Kaikkien mustien suosiossa durag ei kuitenkaan oo, eikä moni halua olla liitettävissä moisiin alakulttuureihin aivan hyvin ymmärrettävistä syistä. Monien poliittista korrektiutta ylikorostavien ammattia puolesta loukkaantujen isoin ongelma on mun mielestä se, että ne on mielikuvitusrikkaista kvasiteorioista ja itelleen julistamasta uhristatuksesta huolimatta pääosin lounasseteli-eineksillä elävää ja työväenluokan palvelemaa keskiluokkasta akatemiaa. Suuri osa näistä tyypeistä ei ole koskaan nähnyt edes etäältä niitä ongelmia, joista he tietämättömyyden tuomalla itsevarmuudella puhuu. Muiden pitäisi mukaan hävetä itteensä ja etnisyyttä ja identiteettiä samalla, kun nämä papukaijat kritiikittä toistelee jonkun anonyymin nettiin oksentamaa näennäisfilosofiaa näkemättä, että sen ytimessä on antirasismin viittaan puettu eugeniikka eli rotuoppi. Kun oikeita ongelmia tai yhteiskunnallisesti merkittävää sanottavaa ei ole, niin uhristatuksen ja somenäkyvyyden varmistamiseksi osa meistä luo itse omat ongelmansa etsimällä maanisesti jotain, mistä loukkaantuu. Kun
Omalta mukavuusalueelta poistuminen tarkoittaa masu täynnä, lämpöisessä vuokratuetussa asunnossa, oman somekuplan varjelemista banninappulan avulla, niin jännitystä todellisuuteen luo enää noita rummut, neljän tuulehatut, sulkapäihineet ja polyesteripipot.